Terve! Minä olen Piippo Serio tältä Kainuun korvesta. Että minä olen kerännyt näitä vanahoja esiin näitä pikkupojista lähtien, kun pistää ensin tutustua tähän vanhaan historiaan ennen kuin voi uutta tehdä. Tätä käsityötaittoja, tätä peri kainuulaista ja maaseudun esineistöä, niin pitää niihin tutustua todella. Ja itse tämä rakennus on kanssa tuota hirveän vanha 1800-luvulta vanha savupirtti, siirretty tuosta Toloppa-nimisestä niminen talo niin tuota, tänne meidän alueelle 87 vuonna. Ja siellä haiskahtaa, kun tänne tullaan, semmoinen savuhaju, mukava savupirtin haju. Ja muutenkin nuo vanhat esineet, niissähän on semmoinen oma hajuunsa, joka miellyttää minua hyvinkin paljon. Ja sitten kun joskus tänne tullaan, niin ja nämä on esineet keskustellut keskenään, että semmoinen suhina käytiin, että mitä milläkin liennöä kerrottavana. Mutta olisi tietysti mukava kuunnella tosissaan, että kuulisin nuo ihan mitä niillä oikein olisi kerrottavana, kun tämä nykyaika kehittyy, niin varmaan se vielä joskus tullut semmoinen aika, että se tietokone pystyy suomentamaan niihin keskustelut, että mitä on milläkin sanottavana. Mutta siellähän olisi kyllä hirveästi kerrottavana. Että varsinkin näillä seinillä ja sitten noilla esineistöllä, kyllä, kun ne on hirveän vanha. Ja tässäkin on 200 vuotta vanha, eli 201 vuotta vanha puinen tämmöinen voeastia. Niin mikäpä nykyinen muovirottelo kestää sen aikaa? Tämä ihan hyvässä kuosissa on. On ne ollut eri seppiä siihen aikana, että ne on osanneet hyvästi tehdä ja niillä työvälineillä. Kyllä sitä saapi sen ajan ihmisille lakkia nostaa.